mä olen unelmien eksä. Se tyttö, joka on mun jälkeen, sitten kun se haluaa stalkata mua, musta on jatkuvasti uutta materiaalia. Mä koko ajan spämmin TikTokiin kaikkea, mä laitan Snapin My Storyin koko ajan kaikkea. Mikä parasta, kaikki on julkista. Ja mä laitan tosi paljon kaikkea kringeä, semmoista millä sä voit huutistella, naureskella, mitä sä voit jakaa eteenpäin, mistä sä voit tuntea vähän semmoista ylemmyyden tunnetta, että sä oot vähän parempi. Niin mikä on parempaa kuin se? Etteikö te kun te juttelette teidän kumppanin kanssa teidän eksistä ja sit se herää se mielenkiinto ja sä haluat käydä stalkkaa niitä, mutta sit niiden kaikki profiilit on yksityisiä tai sit niiden somessa ei ole mitään, niin sulla ei ole mitään mitä sä voit stalkata, mut mua sä voit stalkata vaikka joka päivä, koska mulle tulee joka päivä uutta kontenttia jonnekin. Ja te kaikki, jotka sanotte, ettei teitä kiinnosta teidän nykyisen eksät, te valehtelette. Mä väitän, että kaikki on käynyt stalkkaamassa ainakin jonkun eksän. Mä en ymmärrä, miksi stalkkaamisesta on tehty sellainen tabu, koska kaikki tekee sitä. Kaikki katsoo toistensa profiileja ja siinä ei ole mitään väärää, siinä ei ole mitään outoa. Mäkin selaan jatkuvasti kaikkien randomeiden profiileja ja sitten mä menen sitä kautta toisen profiiliin ja sitä kautta toisen profiiliin. Se on ihan normaalia somessa, ei se ole mitenkään semmonen, mitä tarvitsisi mun mielestä peitellä. Mut ei mitään, olkaa hyvät tästä materiaalista.